Hyvää huomenta. Tänään on vähän erilaista aamulenkki seuraa. Täällä on panssarivaunuja paikat täynnä ja kaiken näköisiä sotaukkoja. Se on itsenäisyyspäivä tänään Tampereella. Paraati. Oikein tämmösiä lyhkäisiä kevyitä aamulenkkejä 20-30 minuuttia. Niin näitä tässä käppäilemässä. Vähän aamuisin ei mitenkään silleen. No vaikea sanoa, ehkä joka toinen päivä, jos sitäkään. Vähän riippuen välillä joka päivä ja välillä taas vähän harvemmin, mutta saisi pikkusen tätä kroppaa koko ajan tässä liikkeelle ja pysyy sitä kautta niinku aineenvaihdunta käynnissä, koska tavallista poiketen nythän mä oon treenannut kisojen jälkeen koko ajan, eli yleensä mä oon ottanut se joku 3-6 viikkoonkin huilia kisan jälkeen, mutta nyt mulla oli semmonen olo, että painan 3 viikkoa täysiä. Tää on viimeinen viikko, nyt on perjantai ja 2 viimeistä reeniä jäljellä. Selkää on priorisoinut paljon, niin kuin ootte nähnyt, mikenkä areenattiin siellä Majorsilla. Sitten mä kävin tuolla Prahassa Sadek Milanin kanssa treenaa selän. Ja sitten semmoista. 2-3 kertaa viikkoa selkä. Tosi kovaa. Ja nyt tuntuukin siltä, että voi olla ihan hyvä ottaa pikkusen lepoa. Mä painan tämän lenkin tästä loppuun ja lähden tekee aamupalaa. Hyvää itsenäisyyspäivää Suomelle. No, siitä tuli semmonen puolisen tuntia tallustettua. Muutaman kuvan otin, niin meni vähän kauemmin kuin normaalisti. Mutta nyt on aamupala valmis. Eli aika basic nykyään on tämmönen. Pinaattia 200 grammaa. 5 kokonaista kananmunaa. Siellä välissä paprikaa, sipulia, herkkusieniä. Sitten pari kauraleipää, perikreippi. Ja tää on nyt tämmönen, mitä mä syön. Kun mä reenaan myöhemmin, eli mä kerkeen syö vielä toisenkin kerran. Sitten jos mulla olisi tässä nyt aamulla heti reeni, niin mä oon nyt vetänyt tätä kaveriksi. Se on semmoisen 1000 kalori aamupalan suunnilleen, kun mä otan ton promille ja 100 grammaa siihen. Tää on chocolate cookie flavori. Tää oli ihan tajuttoman hyvää. Pitää vaan muistaa laittaa reippaasti vettä, ettei sitten jää semmoista liian jänkkiä. Tällä aamulla ja sit mulla on omegat. C-tä, B-tä, kurkumaa, alaa, krepsit ekstraktia, multivitamiini, sinkki ja entsyymi. Nämä naamariin ja sitten töitten tekoon. Pari tuntia tuli tehtyä töitä tuolla somen puolella lähinnä. Tänään on tosiaan tuo itsenäisyyspäivä, niin sinne vähän näitä tarjouksia suomalaisista tuotteista, Picker Petteristä ja Pullin tuotteista. Nyt mä taas kokkaan, otan pataattia ja kanaa. Tää on nyt tokaruoka tälle päivää. Näissä on tosiaan niin kaikki nuo Picker Petteri, ne on mun tuotteet. Tässä joulukuun aikana, kun ostelet niitä tuolta podikaupasta, niin me lahjoitetaan 50 senttiä jokaista myyvistä purkista Hope ry:lle, joka sitten pistää ne edelleen tommosille vähävaraisille ja sitä tarvittaville nuorille ja lapsille, että ne pystyy sitten myös harrastamaan. Jos haluat tehdä hyvää, niin tilaa niitä nytte. Se on tää mun ruokapuoli tässä kisojen jälkeen ollut nyt sellainen, että mä ehkä pikkasen liian vähänkin söin siinä alkuun. Mä rupesin reenaamaan heti täysiä. Mä oon reenannut 6 kertaa viikossa.
tota, mä nostin kalorit semmoseen 3800 suunnilleen. Laskin pikkusen protskumääriä ja nostin rasvaa ja hiiliä. Mutta tota, selkeästikään se ei ollut tarpeeksi, koska joka yö herännyt siihen, että mun on niinku pakko ollut syyä. Ja nyt mä itseasiassa tällä viimeisellä viikolla vasta nostin niitä reippaammin. Se vastaisi nyt sitä määrää, mitä tää nyt tarvitsee. Ja nyt se tuntuu siltä, että varsinkin reeneissä niin se paine on ihan hillitön. Eli on tavallaan koko ajan pumppi päällä ja tuntuu, että nyt ollaan niin kuin aika lähellä sitä oikeaa määrää. Painohan nousee, mutta jos se on lihasta, niin ei se haittaa. Nyt pataatit ja good old chicken, 2,5 grammaa paistumaan tosta. Ja sitten me varmaan lähdetään katsoa itsenäispäivän paraatia. Ne kävelee tuossa siis ihan 50 metrin päässä tästä meiltä. Mennään tihirustelemaan sitten, miltä ne joukot näyttää. Semmoinen ero esimerkiksi preppiin verrattuna on, että nyt mä käytän koukospreitä vähän tuohon paistamiseen. Tää on bodyläppi ja ostin viimeiset purkit meiltä kaupasta. Sieltä löytyy XXL:n tuotetta tällä hetkellä vielä. Tää on kätevä, se kestää hyvin tuota lämpöäkin ja auttaa antaa vähän tuota makua tuohon käytännössä. Siitä nyt ei rasvaa juurikaan tuu. Eli siihen sitten kanat päälle. Täältä se nyt kaikessa komeussaan näyttää. Laitan vielä 20 grammaa pähkinöitä, että tulee pikkusen enemmän rasvaakin väliin. Sitten tietenkin aina ketsuppia päälle, koska ketsuppi on elämä. Ei tosiaan hirveän montaa metriä tarvitse tästä kotoa kävellä, että päästään kattelemaan tuota paraatia, mutta siellä on kyllä muutama muukin ihminen näköjään tullut paikalle. Ehkä me mahutaan vielä joukkoon. Tätä mitään näe kyllä. Sitten jääkärin lippu, lippu. Siinä omat armeija muistut verestyi mieleen tietenkin. Olisi kiva päästä sotimaan vähän semmoista. Ei ehkä tajua tähän meikä hommaan nyt tällä hetkellä sopia semmoinen. Ei ainakaan jaksaa juosta niin hyvin kuin syy. Nyt paikkareille. Joo, parikymmentä minuuttia kerkesin nukahtaa siinä. Nyt tota seikki, mihinkä mä laitoin 100 grammaa tota pro-miiliä eli supermiili nykyään kaupassa ja 50 grammaa superkarppia. Mä otan tän, ovikello soi, Mykrän Pekka tulee sieltä ja sit pikkuhiljaa lähdetään reilille. No niin, Pekka tuli tänne, niin saatiin kameralle piteliä. Nyt me aletaan valmistautua jalkareeniin. Tässä on nyt mennyt reilu puoli tuntia siitä, kun hörppäsin sen trinkin. Ja nyt on sitten reenijuoma sekoittelut. Mähän teen nyt itse nää. Mulla on täällä myös valmista intratsoneja. Mutta tota, mä miksaan nyt itse nää sillä, että mä otan EA:ta 20 grammaa, 10 glutamiinia, 5 kreatiinia, 6 grammaa beta-alaniinia ja sitten sitrupurea 8 grammaa ja vähän suolaa sinne joukkoon. Eli noista tulee ne. Ja sitten tota, huomenna kun on selkäpäivä, niin selkäpäivän mä lisään vielä hiilareita sitten siihenkin.
Täällä on mun palariruoka. Siinä on 250 grammaa heppaa, 150 grammaa riisiä ja verikreippi. Ja mä voin nyt toi soosi tossa. Löysin kaupassa tämmöstä Huukin buffalokastiketta. Tää on ihan ok makusta. Tämmöstä nyt sitten Markkasen Lauri näköjään tässä. Tätä nyt vähän siihen päälle. Se on pikkusen missään sokeri. Mä aloin miksaamaan nää ja sit me lähdetään Wolfille pitää semmonen jalkareeni, että mä en tiedä onko Pekka henkisesti valmis siihen, mutta tänään prässätään tosi kovaa. Ai niin, ja pillerit tulee täällä mukaan. Siellä on muun muassa tätä ashwagandhaa, mitä mä otan aina reenin jälkeen. Tää on sen takia, että se poistaa hyvin noita stressitasoja, vaikuttaa immuniteettiin stressitasoihin. Yleisesti siihen niin kropan tasapainoiseen saa sen reenin jälkeisen stressin purettua kehosta pois. Se on ollut kyllä hyvä. Mä aloin käyttää sitä jotain dietin alussa. Tuntuu toimivan kyllä hyvin. Mutta nyt jauho purkkiin pulloon ja sali. No. Vielä munia kellariin, kun eilen oli vuoden viimeinen ekspressiajopäivä. Tuli otettua sen verran tätä munaskua, että että ei mahtunut enää kahppi, niin pitää vielä kellariin osa. 540 munaa. Siinä on nyt tähän loppuvuodelle ja tammikuun puoleen väliin asti näitä muniakin. Pärjääpi. Eikä tippunut kuin kaksi. Eka kerta taas on, kun tippuikin yhtään. Tuonne se kanta. VFC. Mä oon valkoisella kengällä tänään. Siinä. Ja kuten tavallista Pekan kanssa, niin me juostaan tuonne junalle. Aina myöhässä. Aina tulee kiire. Ei se mitään. Se on hyvä juosta jalkareenin päälle. Oho. Niinhän sinne kävi taas perinteisen Pekan kanssa. Tämä on siis aina sama juttu. Että niin kauhean kiire junaan, että tulin tähän kotia syömään. Mä sanoin sille, että hommaa nyt lainaa joku auto, millä tuut. Se tuolta Sastamalasta kulkee tänne junalla aina. Meillä ei ole varmaan kertaakaan käynyt niin, että olisi keretty tuosta reenistä niin kuin sillain ilman juoksemista junalle. Se on aina huono homma, kun joutuu tommosia ressejä ottaa siihen reenin päälle. Mutta nyt palarisafka, 250 grammaa, tosiaan heppaa, 150 grammaa riisiä ja verikreippi, vähän buffalosoosia päälle. Ja täällä oli noin nappulat. Oli hyvä reeni, tosi hyvä. Näette sen sitten tuosta erikseen kokonaisuudessaan tuolta vähän myöhemmin. Ei paljon muuta tarvii ihminen kuin tämmöstä. Kyllä tällä niinku tällä pääsee pitkään. Eikö on nätin näköistä?
Vieläkö lunta saatais tänne, niin hyvä olisi. Käyty saunassa siinä. En mä tiedä, näettikö te edes mun täällä, kun näin pimi. Saunassa ruoan jälkeen. Nyt sitten vaan loppuilta chilliä. Muutama ruoka pitäisi koittaa vielä painaa. Kello tulee kohta jo 8 tässä. Sitä tää on. Pitää syyä, että kehittyy. Kyllä Suomi on hienon näköinen maa. Kattokaa nyt tätä. Varsinkin kun näitä valoja. Ei ne ollut taaskaan kutsunut mua tuolla. Ei se haittaa. Mulla on tuttuja siellä, se riittää. Katsotaan löytyykö niitä. En unohtaa, kun Linnan juhla kotsa reenistä, niin täpinössään vielä, mutta mitähän nää nyt katsoa, kun kerta tulee. Hyvä, että järjestävät tämmösiä. Ei se auta. Syötävä se on taas. Nyt tuli vähän laiskaolo. Ei ollut valmiina mitään, niin tein tällaista. No heppa oli valmi. 250 heppaa, sit siinä on 40 grammaa. Riisinuudelia, yksi kananmuna. Sitten Viivi on paistanut meille sämpylöitä, tämmösiä pienen pieniä. Niitä pari kappaletta ja puolikas omenaa. Hä? Petollisia. Petollisia sämpylöitä. Kuulostaa hyvältä. No siksi kun ne on niin, kaikkia. Niin. No siis kauraa, kaurasämpylöitä, ne on hyviä. Laitan niihin vähän omenasosetta päälle. Tässä ei ole kaloreita mitään. 77 satkussa, eli käytännössä ei juuri mitään. Ketsuppia tietenkin päälle. Linnan juhlat alkaa olla pulkassa. Äsken veteraanit oli siellä. Kunnia heille, että täällä saadaan olla. Nyt mä lasken, mitä mä syin äsken. Mitäs siinä on? 225 taas olla heppaa. Sitten oli riisinuudeli. 40 grammaa. Leipää mä nyt laskesin tosta keskiarvolla. Tosta noin. Ja sit siinä oli se kananmuna. 847 kaloria oli toi äsken ateria. Ihan hyvä mälli. Tässä on tänään tullut jo. 247. Vielä yksi ruoka pitäisi jaksaa syy. Ei ole helppoa. Ja koska varmasti sitten kysytte tätä, niin tää on tämmönen sulamo, millä mä näitä laskeskelen. Täältä löytyy tää antaa mulle nää kaikki mun vakkarit tässä. Se on aika helppo laskea. Viivi käyttää semmoista kun Fat Secret, en tiedä missä se edes täällä on mulla. Mä en sitä hirveästi käytä, mutta sekin on ihan semmoinen toimiva. Sinne saa tallennettua noita valmiita ruokia ainakin. Niin jos haluaa laskea noita itse, niin nämä on ihan käteviä. Tää on ilmainen tuo sulava maksaa. On päässyt siihen pisteeseen tässä päivässä, että valkatikkiä iltapallaa. Vähän laskeskelin tuossa noita määriä, että mitä tässä nyt tulee. Ja semmonen vähän reilun 4100 kaloria taisi olla tänään. Tänään nyt sitten päivän saldo. Mä mietin, että pitäisikö mun syö vähän jäätelöä. Mutta mulla on nyt sen verran hyvin ruokaa tuossa, että en ole itse hirveästi tee mieli. Niin. Jääkään nyt tänään jätskit syömättä. Säästetään yhdessä seuraavaan kertaan. Hyvä iltapalaksi nyt 70 grammaa kaurahiutaleita. Sitten mä teen 12 valkuaista. Yleensä mä syön tässä jonkun lihan. Mutta koska liha oli loppu, niin nyt valkuaisia. Tän itse asiassa laittaa yhden kokonaisen tai kaksi. Niin sit sinne saa sen 4200 kaloria. Mulla oli 80 grammaa rasvaa. Nousee ne rasvat pikkusen siitä ylemmäs. Tuosta reenistä mun piti sanoa varmaan
tuossa jäi sanomatta. Eli mä oon nyt mennyt semmosella Pulpus Lex-systeemillä tai sen tyyppisellä. Eli mä oon reenannut 6 kertaa viikossa tosiaan, ja yksi reeni on ollut vetäviä, missä mä nyt oon tehnyt käytännössä selän ja hauikset. Jonkun verran vähän noita vetoja riippuen siitä, että miltä se on tuntunut. Toi nyt on ollut alaselkää kovalla kuormituksella, niin vähän soveltaen sitä. 2 erilaista selkäreeniä. Toisessa mä oon vetänyt aina. Ja toisessa sitten en oo vetänyt. Oikeastaan siinäpä se on. Mä tein siihen alkuun 3 selkäreeniä viikossa, mutta se oli jo vähän liikaa. Ja nyt mä oon niinku yhden tavallaan selkäreenin muuttanut sillä, että mä oon tehnyt siinä takareet ja hauikset. Eli esimerkiksi tällä viikolla meni sillä, että mä teen maanantaina selän, tiistaina punnersin rintapainotteisen punneruspäivän, eli teen rinnan, olkapäät, ojentajat. Ja repasin siinä pikkusen ehkä rintaa, se on aika hellä. Sitä joutuu nyt pikkusen varoa sitten, mutta nyt alkaa lepoa, niin se ei haittaa. Pitää mennä äärirajalle, jos haluaa kehittyä. Keskiviikkona tosiaan takareidit ja hauikset. Torstaina sitten olkapääpainotteinen punnerussetti. Tänään on perjantai. Tänään tuli etureidit. Ja sitten vielä yksi selkäreidit tällä viikkoon. Sitten se on siinä. Sitten alkaa huili. Viikon huili. Mikä tulee kyllä varmaan ihan hyvään tilanteeseen. En mä tavallaan sillä niinku tunnu siltä, että mun olisi pakko levätä. Mutta mä tiedän, että nyt ollaan niinku siinä pisteessä, että seuraavaksi sitten hajoo oikeesti. Tuo rinta oli viime viikolla ja vähän semmonen, että se pikkusen varotteli. Ja nyt se varotteli vähän enemmän. Seuraavana se hajoo. Nyt mä menin vähän laskuissa se kas, mutta mun on heittää tosta pari keltaista tonne. Sitten mennään oikein. Jep, mä kokkaan nyt tää iltapalan tässä. Nyt saatte hyvät höyryt siihen kameran puurosta. Kameran jalka hajos. Taas jo tuosta lisää vehkeitä. Tää tulee kalliiksi tää tupettaminen. Eli muistakaa käydä siinä bodikaupassa ostoksilla, että minulla on varaa tehdä teille videoita. Ei vaan. Hyvin olette käynyt. Tämä on ollut hyvä vuosi. Kiitos siitä kaikille. Käykää jatkossakin. Ja muistakaa tosiaan kaikista noista pikkerpettereistä. Niin saatte killerikoodilla 10% ja sitten sen lisäksi noin joulukuvaajan, niin 50 senttiä menee hoopille. Teette samalla hyvää kuin tilaatte niitä sieltä. Eikä siinä muuta. Tähän iltapalaan tulee nyt vielä mustikoita ja vattuja päälle ja sitten nukkumaan. Mä voin kertoa valmiiksi, että yöstä tulee tuskallinen, koska jalkareenin jälkeen mulla kramppaa jalat aina. Eli mä luultavasti huudan tuolla keskellä yötä jossain vaiheessa. Hyvinkin paneikissa, mutta ei voi mitään, jos jollain on joku hyvä vinkki siihen, millä mä saisin nuo krampit. Eli nyt on mennyt 6 tuntia kohta jalkareenista. Äsken kun nousin sohvalta, niin ensimmäisen kerran kramppiin nuo pisarat. Ja mä tiedän, että tästä semmoinen 2-3 tuntia, niin sitten se on pahimmillaan. Että jos jollain on jotain vinkkiä siihen, niin voin kertoa, että magneesiumin suola ja kaikki muu on ihan varmasti kohdillaan. Siitä se ei ole kiinni. Eli jos tiedät, millä mä saan noin krampit pois, pistä kommentti. Ei siinä muuta kuin kiitos tältä erää. Palataan asiaan.